Terve tänne sinivalkoisen puhtaan taivaan alle mahtuu kaiken näköistä paskaa. Eihän täällä voi edes puhua perhana tässä maan pinnalla. En oikein ymmärrä tätä sanojen lukitsemista. Tässä viimeinen oli, että meitä kaikkien pitää varmaan rakastaa Mona Lisaa kauneutensa takia. Ei se näin pidä olla. TikTok sensuroi kirjoitukseni, jossa kirjoitin, olen omin silmin nähnyt Mona Lisan maalauksen, joka on hieno ja charmikas, mutta itse tämä tyttö ei ole Suomen Kennedyn makuun. Oma tyttöni on miljoona kertaa kauniimpi. Näin. Tämä oli liikaa TikTokille. Näin ei pidä olla. Näin ei pidä olla. Mutta elämä on. Life is TikTok.